meidän pitää kuvata apieleppa huomisen. Mulla on idea. Tehdään Narniasta. Oi, ei täällä mitään Narnia ole. Joo, ei se onnistunut. Ei siellä mitään aika maailmaa ole. Voi vaas. No, mitäs me sitten tehdään? Konstaus vai Tom Cruise? Se teet vaan ihan mahu. Ja jos tehdään Pirates of the Caribbeanista. Joo, hyvä idea. No niin, minä lähden Karibianille, koska mä oon Karibianin piraatti. En mä pääse Karibianille, tulee sinne jää! Ei me päästä Karibianille, sehän sinne jää. No ei, mitä näytätte Harry Potterista? Hei Mika, tähän näytät vähän Harry. Harry saa meleho. Mitä te teette? Harry saa meleho. Ei me täällä taikuutta opeteta. Ei se onnistu, ei täällä opeteta taikuutta. Niinko ei tää mikään tylypahka on. Se oli paska idea Tuomas. No ei sitten. Tää tuumaatte, jos tehtäis vaan video poikien välisistä rakkauksista. Siihen oven päälle mahtuikin kaksi. Mille näytti aika hyvältä naisen. Mitenkä olisi teinikäiset mutantti niin ja kilpivä? Ei hitto, se on jää! Ei me oltais kyllä tonne mahut. Ei se onnistu. Mut Ritva tykkää niistä autoiluleffoista. Miten onko semmoinen? Joo, miten olisi nopeat ja hurjat. So my mire kono machi no
演奏だまたまま一度ついておいで世界中魅了するほどに豪華なジャパン一番ジャンボランサーうちらの出番テレビボーイズのプレイスビー見せてやろうライバル VIP Many many diamonds dangling back for the money Joo, ei sekään onnistu. Melkein enääkö 10 sekunnin auto. Heikki, sä oot unessa. Hei, mä näen muuten aika hassua unta äsken Star Warsille. Tehdäänkö siitä? Chewbacca! Mä asun isä! Mitä ***a? Ah!